eli mä kuvaan nyt tätä tallipäivää ja mun piti kuvata tää niinku koko tallipäivä, mutta mä vähän unohdin, niin joo. Mutta mä otin siksi tästä riimun, että mä nyt näytän vaikka täällä ulkona. Että melodi, ei se nyt näy, mutta se on tuolla laitumella, se on tuon kannon takana, kumminkin, niin se on tuolla, niin mä haen sen riimulla ja tietenkin riimun narulla, ei kun mä haen sen ilman riimun narua, niin se syö siellä, koska se ei vaan niinku jostain syystä syönyt sisällä, mutta sit se aina syö pihalla, mä en tiedä mikä siinä on, mutta mä vein sen yleensä laitumelle. Sitten niin, mutta sillä on yleensä se taipumus, että sitten se on siellä ei näe maasta, että se haluaa sinne sen takia. Mutta joo, mennään sinne. Siellä se puni on. Siellä se puni. Kun se puni onko? No niin, nyt ollaan laitumella. Niin silloin tuolla tosiaan noi ruuat sitten. Ja nyt mä haen sen. Eli nyt tää poni on mulla tässä ja nyt on kädessä tämä naru. Yeah. Nyt mä talutan sen tästä hienosti tallille. Ja älä viitti ruveta taas Joo, mutta mennään. Eli nyt mä tein hirveän päätöksen, jota mä en muistanut kuvata, kun mä mietin sitä. Eli nämä varusteet tässä. Mukaan lukien tää riimunnaru, joka on ennen ollut yhteinen, niin nyt se on melodin, koska niin. Ja sitten nämä suitsut, jotka on jotenkin oudosti laitettu tuohon, niin ne on tuolla. Mutta nyt mä menen ratsastamaan tällä ponilla ja niin. Eli nyt mä kävin jo ratsastamassa sillä ja laitoin tolle ponille ja tolle ponille tuossa, juuri sinulle, niin nämä ruuat mä annan niille, koska toi yksi pulskaponi sen ei tarvii ottaa kahta ruokaa tai syödä kahta ruokaa, koska se on muutenkin vähän liikalihava. Ei vaan siitä. Ja nyt mä varmaan luen jotain lähteä hetken, jotain kivaa villivarsaa vaikka. Joo. Tää on tosiaan mitä mä luen. Tää on vanha, tää ei oo. Koska vaikka mulle tietenkin tulee villivarsa, mutta okei, eli ne hepat sai syötä, mä panin ja ton toisen hepan kupin tonne. Mut multa on vielä tästä tähän. Mutta eiköhän tää tallipäivä ollut tässä. Moikka!